No niin. Niin, kuka hyökkää? Kaivo per... Mikä? Ei siellä mikään ollut. Toinen kaivo. Shiny? Mutta oliko siellä toisen kaivon luona joku? En minä tiedä, mä en voi mennä lähellekään sitä. Aaaa! Päivä, siinä on shiny. Niin on. Niin mun pitää mennä sinne. Joo. Oi helvetti, helvetti. Okei, sielu vai shiny? Älä ota sitä kuvaa, kun pistä kamera pois. Onhan se sievä valo, mutta noita kutsutaan myös virvatuliksi. Mä otan tuon ensin. Pitun kaivot! Saatana japanilainen kaivot! Silloin kaanasi, ehkä se ei tule. Ai kädet kasvuille jalat yhteen, mikä helvetin neiti minä olen. Joukka mä oon tässä. Se ei tule, se vaan nosti luukun. Se nosti kannen pois sieltä, miksi? Saiko hyökätä? Se on siellä takana jossain. Vittu! Aha, puista. Ei vittu, mutta se tulee sieltä kaivosta. Juokse, tyttö, juokse! Kuka siinä on? Aa, mikä sieltä nyt leijailee? Niin, mutta se ei tullut kaivosta. Ei, se näyttää mieheltä. Ole hyvä. Mä hoidin viimeisimmän. Ja sitä edellisin. Sun vuoksi. Mä hoidin lapsen! Ja mä hoidin naisen, oli katkennut miska, että se, joka oli hukkunut. Sun vuoros. Häpänä! Mä taisi tukehtua kylästi. Eikö tää on se miestutkija? Mieheltä, kun... Ei kun tää on se sama mikä just. Tää on se hukkunut. Miten tää osaa käyttää tätä X-ää? Tois joku eräät. A-kerel, A-kerel, kiitos. Okei, okay, kirja tässä on se sama. Onks lukee sitä kohdia jäkellä? Juu, termarissa, mutta oisko nyt... Ei kun mä ois jäätty tuossa kupissa. Ei, kai. Mie tiedä. Joo, me kaikki. Hyvä, et sä häikyttänyt yhtä. Kunnolla joit. Osaan juoda nokkamukista. Vittu. Nokkamukista. Älä kysy, mistä se tuli. Joo, en taidet kysyä. Joo, sitten opetin. Kaivo, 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 kaivo. Siinä on kansi takaisin, no hätä. Shiny. Mä en pääse. Miten et pääse? Niin pääse! Nyt varmaan siellä oli mitään kiiltävä. Miten niin et pääse? Ai sinne! Mä ajattelin, että sä otit sitä toista kaivoa. Tuo vanha kansa sanoi, että vanha kansa teki sitä heinää joskus aikoina. Ihan oikeesti niinku... Ei viitsi! Älä tule. Jalko, älä tule. Mä en halua tukea tuon suklaaseen. Patserin punainen. Jee, mä päättävän nimikoni. Vähän ei ilmeisesti välitä minusta. Mä haluan patterien punaista. Mut se ei oo sama kuin HK on sininen. Koska HK on sininen on makkara. Joten miten sä oot korvata tän mulle? Katsokaa nortikka. Mä en tiedä sun animekoni. Jee, mä pääsin animekoni! Mikä on animekon? Se on siellä takana. Joo, se on siellä kaivon takana. Mä en pidä kaivoista. En minäkään. Kehitän kaivofobia. Onko siellä joku hieno nimi? En tiedä. Jei! Tallenna! Juu. Tallenna kai. No, ei siellä ole ketä. Vielä! Miksi ei siellä ole ketä? Niin on. Vielä! Katso mitä kakkosessa kävi.
Niinpä. Peatte ei vittu kuset housuissa, mutta ei siellä ole mitään. Tralalala. Vittu, sä sanoisin joku! Saatana. Ai vittu! Ai jumalauta! Vittu hullu! Typerys! Saatanan kusipää. Kuka tekee noin? Nyt sä vielä hyppäät sinne, eikö niin? Kuka helvetti tekee noin? Ihan oikeesti. Mennä jo pois, mennä jo pois, mennä jo pois. Mene pois, mene pois, mene pois, mene pois, mene pois, mene pois, mene pois. No niin, kaivo kiinni, kaivo kiinni. Ja nyt pois! Juokse! Nyt mene pois, nyt mene pois. Juokse! Ja paskan mare, taku! Ihan kamala. Anteeks!